oli keksitty tämmöinen laite, joka maksoi useita satoja euroja ja jonka jokainen maailman asukas halusi itselleen. Ja sitten suomalainen yritys oli sen markkinajohtaja maailmassa. Muistan, kun joku keksi tämmöisen sanan kuin matkapuhelin. No sille naurettiin tietenkin myös. Siihen aikaan ei pelätty eikä kumarrettu. Että... Se oli aika hauskaa aikaa, niin kuin ensimmäisen päivän jälkeen mä totesin, että nyt mä oon tullut kotiin. We were changing the world. Jos kurssit nousevat, niin bonusta on tulossa jo parille tuhannelle avainhenkilölle. Jos otetaan ihan tavainen keskiluokkainen ihminen, joka sattumoisin saa työpaikastaan millin kaksi, minä en usko, etteikö tämä vaikuta tämän ihmisen niin kuin henkiseen tasapainoon jollain määrin. Viime yönä Suomessa esitelty kännykkäuutuus hämmentää matkapuhelinalaa. We could work our asses off and it would have no impact, no effect whatsoever. And now it's gone.